Tervetuloa keskustan ohjelmasarjan pariin ratkaisujen keskellä. Olet ihan just oikeassa paikassa, jos haluat tietää, mihin suuntaan tämä maa on oikein menossa. Tänään me keskustellaan lähipalveluista, jutellaan sosiaali- ja terveyshuollosta ja turvallisuudesta. Minä olen Lauri Salovaara ja seurassani tänään Pirkko Mattila. Terve, terve. Terve. Miten menne? Kiitoksia. Kovasti vaalityötä. Niin, tätä kun nyt nauhoitetaan, niin nyt on maaliskuun alku. Onko ollut hyvä pössis ja pöhinä? No, aika hyvä, joo. Mä olen tietysti ehkä kokenutkin vaalityöntekijä, niin sitten osaa niin kuin myöskin ottaa vähän niin kuin iloa irti tästä. Työn iloa nimittäin. Niin se kokemus antaa varmasti jo ministeritasolta lähtien, niin aika paljon pontta lähteä sitä seuraavaa kautta tekemään eduskunnassa. Kyllä joo, ja sitten jos miettii ihan tätä raadollista vaalityötä ja sen tekemistä, että sehän on aika kovaa työtä ja jalkatyötä, mutta vaalikentillä palelee aina. niin se varmasti on. No niin, lähipalvelut. Maaseudun asiat on sulle ollut pitkään hirveän tärkeitä, mutta et ole sinäkään semmoinen joko tai, että se on vaan maaseutu tai se on vaan kaupunki, vaan ymmärrät sen kokonaisuuden. Mutta miten me saadaan maaseudulla turvattua asukkaille ne palvelut, mitä siellä tarvitaan, jotta pystytään elämään ihan niin kuin missä tahansa muuallakin? Joo, se on hyvä kysymys, mutta totta kai juuri niin kuin alussa sanoit, että ei missään nimessä joko tai. Että maaseutu tarvitsee kaupunkeja ja kaupunki maaseutua. Että jos ihan näin runollisesti ajattelee, niin jokainen kaupunkihan on aikanaan ollut pieni maaseutukylä ja siitä on sitten kasvanut isot metropolit. Ja kylät eivät tarvitse niitä kaupunkeja syntyäkseen, mutta runollistahan se elämä ei ole, jos ei ole palveluja. Jos palvelut hiipuu maaseudulla, niin kyllä kyse on sitten myöskin jo laajemmin tämmöisestä elinvoiman hiipumisesta. Ja ehkäpä juuri siinä on sitten se hyvä yhteistyö kaupunkien ja maaseutujen välillä. Eli että on ne hyvät kulkuyhteydet, mutta että on sitä elinkeinoelämää, joka luo työpaikkoja ja kulkuyhteyksiä. Niitähän me tarvitaan. Ja nyt varsinkin, kun keskustellaan tästä maailmanpoliittisesta tilanteesta, mutta siitä ehkä vähän myöhemmin. Nämä on tärkeitä sanoja, mitä hirveästi viljellä on vetovoimaa ja on pitovoimaa. Lapsien kautta saadaan pitovoimaa, jos heillä on siellä riittävästi harrastuksia ja tekemistä. Miten ne pystytään turvaamaan jatkossa? Siis lasten harrastukset. Kyllä. Joo, kyllä. No niin kuin totesin se, että jos elämä hiipuu jossakin tai niin sanotusti talous taantuu, niin silloin siellä kyllä on kysymys jo laajemmasta asiasta, talouden taantumasta. Eli eihän väkisin voida ihan mitä tahansa turvata koskaan missään. Että kyllähän me tiedetään, että on niitä alueita, joissa väestö ikääntyy. Se on myös eurooppalainen ongelma, se on länsimainen ongelma. Nousee mieleen myös maa nimeltä Japani, joka on hyvin ikääntyvä maa. Eli sekään niin kuin ei ole ihan joko tai, mutta että jos lähdetään siitä, että miten turvataan, niin kyllä mä näen sen semmoisena maaseutujen, maakuntien ja tämmöisen yhteistyön niin kuin elinvoimakysymyksenä, että on niitä alueellisia työpaikkoja, on alueellisia vahvuuksia, joita voi käyttää hyväksi. Ja aina on semmoisia iloisia esimerkkejä tuolta maakunnasta. Nyt oli uutinen hiljattain paikallislehdessä, että Utajärvellä avataan biohiilen tuotantoa ja tämmöisiä hyviä merkkejä kuitenkin aina. Aina on. Mm. No nyt jos puhutaan niin kuin maaseudusta ja harvaan asutusta alueesta, niin väkihan vanhenee, se nyt on ihan selvä. Mm. Mut voiko ajatella jopa niin, tämä on nyt vähän heitetty karikoidusti, joutuuko maaseudun vanhus helpommin laitoshoitoon kuin kaupungissa? No minä toivon, että ei. Ja minä toivon, että jotenkin lakattaisiin vielä jopa ehkä puhumasta siitä laitoshoidosta. Elikkä laitos ei ole kenenkään koti. Eli meillä olisi enemmän sitten sitä kodinomaista asumista. Mutta kyllä rehellisyyden nimessä täytyy pystyä käymään myös se keskustelu jossakin vaiheessa, kun havaitaan, että se syrjäseudun asukas siellä kaukana on yksin, ei pärjää. Mutta mä ajattelen myös sillä tavalla, että suomalaiset on aika realistista kansaa. Ja se voi olla myöskin sitten siellä syrjässä asuvalla jopa helpotus- ja turvallisuuskysymys. Olla sitten vaikka siinä tehostetussa palveluasumisessa, perheasumisessa, yhteisöllisessä asumisessa. Mikä muu se onkin se tuettu asuminen. Ei laitos, mutta joku kodinomainen tilanne, jossa apu on lähempänä. Mutta että joutuuko nopeammin kuin kaupungissa, niin kyllähän tai helpommin. Miten se nyt sitten ajattelee, että kuitenkin meillä on oikeus valita se asuinpaikka ja ehkä se on sitten vähän laajempi kysymys. Mutta No, tietyllä tavalla vastannut tähän seuraavaan, mutta mä tinkaan silti vielä, kun se kaikki on lähipalveluista aika pitkälle kiinni. Se, että onko siellä mitään vai eikö siellä ole. Ja se, että pystyykö ihmiset asumaan. On se sitten vanhuksia tai sitten meitä nuorempia. Mutta miten me turvataan lähipalvelut kuitenkin riittävässä määrin syrjäseudulle?
Syrjäseudulle varmasti se tapahtuu kumirattaiden päällä. Eli kyllä ne on sitten sitä ajamalla vietävää palvelua, mitä viedään sinne. Voiko sitten olla semmoisia kylätalkkareita jossakin? Esimerkiksi tulee mieleen tuommoinen Utajärven Juurkuna, jossa aikanaan varmasti on ollut kotiin vietäviä palveluita. Niistähän paljon puhutaan. Mm. Se on varmasti yksi vaihtoehto. Miten näet sitten omalta kohdalta ja elinpiiristäsi, mitkä on ne primäärisyyt, minkä takia ihmiset lähtee kaupungista nimenomaan vähän niin kuin leviämpään asuinpaikkaan, eli on enemmän lääniä? Yksi varmaan on kaavoitus. Mun ymmärtääkseni kaavoituspolitiikka, maankäyttöpolitiikka on kaupungissa vähän erilainen. Tulee mieleen ihan tuo kotiseudulla tapahtunut kyläliitossa. Siirtyy niin kuin Oulusta, kun Jakkokylä siirtyi Oulusta Iin puolelle. Ja yksi syy oli siellä paikallisten asukkaiden tyytymättömyys Oulun maankäyntöpolitiikkaan, että miten myönnetään rakennuslupia ja tällä tavalla. Väljemmät asumiset on varmasti juuri tonttikysymyksiä, ehkä ne on myös harrastuskysymyksiä, lemmikkieläinkysymyksiä, monenlaisia. Ehkä se vaan suomalainen luonto on jotenkin semmoinen, että kaipaa sitä väljyyttä. En tiedä, mutta näitä asioita ajattelisin kuitenkin omalle kohdalle. Ja yksi oli sitten tietysti aikanaan meillä niin kyläkoulu. Hmm. Rehellisyyden nimissä on sanottava, että kyläkoulu oli meille tärkeä. Itsekin olen alun perin niin Siikajoella, tai Oulussa olen käynyt syntymässä, mutta sitten lapsuutta Siikajoen kylällä asunut. Ja nyt viimeiset 15 vuotta meni taas Lapinkankala Oulussa ihan maaseutumaisessa ympäristössä, niin kuin tiedät. Niin kyllä se välillä on käynyt mielessä, että ottaisikohan se muhos vastaan, jos on. Yksi tämmöinen kaupunginosa sinne tulisi. Mm-hmm. Kyllä, joo, voi olla tehdä semmoinen osakuntaliitos, Pikkarala liitetään muhokseen. No niin, katoppa siitä ne molemmin puolin jokkeet. Joo. Sosiaali- ja terveyspalvelut puhuttaa, sulla on niistä hirvittävän paljon käsitystä, että koko maan kannalta, että miten tämä homma etenee. Mutta jonotusasiat on riippumatta melkein, onko se Helsingissä vai Oulussa vai sitten Utajärvellä, niin mitkä puhuttaa ensimmäisenä? Miten ne ratkaistaan? Jonojen purku vaatii kyllä niin kuin sitä ohjausta. Eli sanoisin näin, että jos meillä aiemmin on ollut yli 300 kunnan hoitamat palvelut, toki niistä niin kuin osa kuntayhtymissä, puhutaan sairaanhoitopiireistä, mutta kuitenkin nyt kun ollaan siirrytty tähän 18 hyvinvointialueeseen, niin kyllä varmasti ministeriöllä esimerkiksi on paljon ehkä niin kuin rakentavampi ja selkeämpi ohjata näitä 18 hyvinvointialuetta kuin 300 kuntaa. Mutta kyllä me vaaditaan jonojen purkuun myöskin rahaa, eli että palkataan hoitajia ja palkataan lääkäreitä, palkataan niitä jonon purkajia, ketä ne nyt sitten itse asiassa tai ovatkaan. No se, mitä on sitten lisärahoitusta valtion budjetissa, en osaa sanoa, mutta toivoisin, että semmoista budjetin uudelleen kohdentamista voisi aina niin kuin olla sitten tämmöisessä jononpurkutilanteessa. Eikä se nyt välttämättä aina vaadi sitten niin ymmärtääkseni minun tulkintani mukaan kuitenkaan niin kuin välttämättä isoja summia. Jos me esimerkiksi pystytään niin kuin semmoisella matalalla kynnyksellä käyttämään palveluseteliä tietyissä palveluissa, eli että yksityinen tukee sitten ohjatusti ja valvotusti toki, että julkinen on se isäntä ja yksityinen on renki, mutta että kyllä mä kuitenkin sillä tavalla suopeasti katson myös palvelusetelin suuntaan. Tuo on iso asia ja varmasti vaatii vuosia, mutta niin kuin sanoitkin se, että sote on kuitenkin sillä tavalla hyvä iso askel sitä kohti, että tämä homma saadaan jollain keinoin ratkaistua lähivuosina. Kyllä mä uskon näin, koska jollakin tavalla niin kuin mä olen ajatellut jo vähän pidempään, vaikka olenkin kannattanut kuntayhtymiä, mutta että ehkä nyt aika on ajamassa kuntayhtymien ohi ja on syytä siirtyä sitten näihin isompiin ja niin sanotusti leveämpiin hartioihin. No hoitajapula tuli tuossa mainittua. Miten me se asia ratkaistaan? Tässä on paljon ratkaistavia asioita, kun pääsee tähän ohjelmasarjaan. Niinpä. No se hoitajapulahan on yritetty nyt keväälläkin ratkaista sitten tässä työtaistelussa. Ja kyllä näen, että pitää olla sitten se kilpailukykyinen palkka, eli palkkaus kohdallaan niin sanotusti. Sitten myöskin totta kai se hoitajamitoitus tulee vaikuttamaan, että ne työolot on siinä mielessä inhimilliset, että ei niin kuin uuvuta sen työtaakan alle. Eli siellä työpaikoilla pyritään järjestämään myöskin sitten niin kuin työvuorosuunnittelulla, mutta myös sillä mitoituksella, niin kuin sanoin. Sitten tietysti johtamiseen panostamalla, että hyvä johtaminen on aina tämmöinen hyvä henkilöstöjohtaminen. On kilpailutekijä myöskin hyvinvointialueelle. Nyt kun me mietitään, että hyvinvointialueet kilpailee sitten osaavasta työvoimasta. Se on varmasti just näin. Kolmas teema, mistä olet puhunut paljon, turvallinen elämä Suomessa. Sen sinä haluat taata kaikille. Mm. Mutta mikä tekee Suomesta turvallisen maan asua ja elää?
No, mulla on semmoinen teema ollut mun kokonaisturvallisuus, eli mistä se koostuu. No se lähtee just näistä paljon puhutuista peruspalveluista, eli me rakennetaan sillä sitä semmoista sisäistä, henkistä sisäistä turvallisuutta, että meistä pidetään huolta, koska me olemme näiden palvelujen piirissä. Myöskin koulutus, että meidän koulutie on turvallinen, että kyllähän joku koulukiusauskysymykset on todella, voivat olla hyvinkin rajuja sitten niin kuin sen nuorin ja myöhemmän elämän kannalta. Eli sieltä peruspalvelusta lähtee yksi osa turvallisuutta. Sitten tietysti ihan tämä viranomaiskenttä, että meillä on riittävästi poliisiresursseja, rajavartiston toiminta turvataan. Ja sitten vielä tämä ulkoinen turvallisuus, eli uskottava puolustuspolitiikka, mistä taas päästään kiertämään takaisin siihen, että mä uskon, että koko Suomen asuttuna pitäminen on sitten myöskin osa sitä turvallisuuspolitiikkaa, että meillä on siellä Suomessa niitä kaupunkeja Hangosta sinne ylös asti ja sitten varuskuntia on niin kuin koko maan alueella ja pystytään luottamaan siihen perusinfraan, mikä on kunnissa ja kaupungeissa ja turvaamaan sekä sitä sisäistä että ulkoista puolustusta tai turvallisuutta. No kun meillä just kun mainitsit, niin meillähän on melko pitkä raja tuossa idän puolella naapurin kanssa. Onko Venäjä uhka? Kyllä Venäjä on uhka. Eli Venäjä on täysin käytöksellään osoittanut sen, että se on turvallisuusuhka. Ja miten tästä pidetään huolta, että Suomi pysyy itsenäisenä jatkossakin? Uskottava puolustuspolitiikka, mutta nyt niin kuin tiedetään, että ollaan päätetty liittyä sotilas- tai puolustusliitto NATOon. Ja sitten me ollaan Euroopan unionin jäsen. Me ollaan ihan kiistatta osa länttä ja osa Euroopan unionia. Ja toivon, että Euroopan unionissa pystytään pitämään niin kuin se yhteinen näkymä siitä, että mitä on se puolustuspolitiikka ja turvallisuuspolitiikka, mitä Euroopan unioni pystyy yhdessä tekemään. No, tällä hetkellä myös auttamaan Ukrainaa. Ja kohtahan niin kuin käytännössä Euroopan unioni on myös sitten puolustusliitto Naton jäsen. Sieltä ne kulmakivet lähtee. No entä sisältäpäin? Onko mahdollista, että meillä on jotain sisältäpäin nousevia uhkia? No kyllähän tietysti semmoinen kansakunnan eheys on tärkeä. Ja keskustelu on vaikka polarisoivaa välillä. Ja jos ollaan jossakin sosiaalisessa mediassa, niin sehän on välillä ihan semmoinen sontaluukku, kun sanoo suoraan. Ja nimettömänä voi sitten ihan huudella mitä tahansa, että sen näen jotenkin huonona asiana. Sitä en toki kiistä, etteikö poliittinen keskustelu ole aina ollut hyvinkin kärkevääkin välillä ja hyvinkin osoittavaa ja repivää. Mutta toivon, että se mitä tällä hetkelläkin keskustelussa on, että se ei koskaan realisoidu mihinkään tämmöiseen kansakunnan eheyttä uhkaavaksi asiaksi. Koska kuitenkin onhan se niin, että ajatus edeltää puhetta ja puheet edeltää tekoja. Eli meidän täytyy kyllä olla sillä lailla varovaisia. Ja mä luulen, että nettipoliisi Lauri Nikula tulee tänne haastateltavaksi ja osaa sitten myöskin valottaa sitä puolta, että miten vedetään rajoja myöskin tähän somekeskusteluun. Ja jokainen meistä voi sitten niitä noudattaa. Paljon erittäin viisaita näkemyksiä. Loppukysymys, koska me ollaan aika kohti jo käytetty. Mikä sai sinut aikanaan opiskelemaan sairaanhoitajaksi? No niin, mennään viime vuosituhannelle. Se oli ihan semmoinen lyhyt näkemys siitä, että mä oikeasti tarvitsin ammatin. Ja missään vaiheessa elämässä niin kun ei ollut poissuljettua, etteikö tämmöinen hoitoala voisi olla yksi niistä. Pikemminkin niin kuin päinvastoin. Ja toki sitten lukioaikana olin jo mukana Punaisen Ristin toiminnassa ensiapun ryhmässä. Ja se varmaan lähti ehkä sitten sieltä liikkeelle. Eikä varmasti ole kadutta. Ei, töitä on kyllä ollut. Ja sehän on vienyt hyvin mielenkiintoisiin paikkoihin, että jos mietitään, että olen ollut myöskin sitten Punaisen Ristin kansainvälisenä delegaattina, että olin silloin Haitissa maanjäristyksen jälkeen saksalais-suomalaisessa kenttäsairaalassa. Että kyllä, se on ihan kantanut ihan näihin päiviin. Ihan varmasti ja paljon on nähty. Kiitoksia. Pirkko, kiitoksia sinulle. Tämä oli kyllä tosi mielenkiintoinen keskustelu. Toivon sinulle kaikkea hyvää ja niin kuin sinulle kanssa, kiitoksia kun katsoit. Tämä oli keskustan ohjelmasarja nimeltä Ratkaisujen keskellä.